Maali on valmiina, Tiina on valmiina, pinnalla jo häntä siellä heiluu ja Pekka on valmiina ja sekä valmiina pian lähelle lähetyskentoja, ettei lähde aika rullaamaan. Ja siellä heiluu. Ja Tiina lähtee. Katsokaa mitä minua on. Tiina on samanlaista päättäväisyyttä kuin evännällä. Hyvä Tiina. Ja Tiina lähtee takaisinkin päin, koska hän ei niinkään yhteen korvuseen tyydy, vaan menee Tiina pitää kolmien kierroksen kanssa suorittaa joo. Sinne meni Tiina äitinsä helmoihin. Vaikka seuraavana tulee